Tässä on mun katsaus kesän perunan ja härkäpavun kasvatukseen. Sitä on hyvä näin syksyllä miettiä, mitä voisi oppia tästä kesästä ja mitä sitten tehdä pikkusen toisin ensi kesänä. Nyt tän on ollut vuorotellen perunaa ja härkäpapua. Kyllä sille vieläkin vihreätä härkäpapua on jonkun verran on tullut kerättyä ja pois aikaisemmin. Niin tossa mulla on reunalla tavallista keltaista perunaa. Saattaa olla Annapellee. On jäänyt nimi noteeraamatta. Mikä se olikaan, mutta no ainakin se kasvaa paremmin ja isompaa kuin se sininen synkeä sakari. Osaksi sen takia miettinyt, että mitäköhän voisi sitten kääntää pikkusen edullisemmaksi sille siniselle perunalle. Tavallista perunaa löytää kaupasta niin helposti, että sen oma kasvatus ei ole ihan niin tarkoituksenmukaista. Ja toinen sitten, että kun on tämmöistä savisempaa maata, niin käsisahraa ei ole tullut käytettyä, kun maa on ollut pikkusen turhan kovaa sille. Onhan tullut hankittua se puutarhajyrsin, että sen voisi laittaa vetämään auraa. Saisi tehtyä vaot ja mullattua ne. Mut tekee sen sitten kun ehtii. Niin nyt kun on toinen vuosi tässä menossa, niin huomaa sen, että juolavehnistä on päässyt kohtalaisen hyvin eroon. Siinä olikin enemmän työtä kuin mitä ehkä alkuun odotin, mutta toisaalta yksinkertainen menetelmä kyllä näyttää riittävän. Eli juolavehnät valoon siihen ihan pintaan. Niin kyllä se aurinko sitten hoitaa loput. Työläinosuus on siinä se, että saa ne kaikki siihen pintaan. Jos maa on tullut vähän kuohkeammaksi, niin kyllä ne sitten vetämällä nousee ylös. Mutta jos se on kovaa, niin kuin toi on, niin ne katkee ja kasvaa sitten uudestaan. Peruna kun tykkää hiekkasesta maasta, niin tänne varmaan kannattaisi sitä hiekkaa lisätä. Niin vähän epäilen, että hiekalle vaihtoehtoisi toi puusilpun polttaminen mustaksi. Joko biohiileksi, sellainen, että se murenee pieneksi, tai ehkä sitten vaan sellainen, että se on saanut kunnon lämpökäsittelyn ja sitten se puulastu saisi pysyä pikkusen vielä lastumaisena. En tiedä kuinka nopeasti se lahoo, mutta usein jo pelkästään lämpökäsitelty puu säilyy tavallista puusilppua pidempään maassa. Eli jos sen silpun polttaa biohiileksi, niin se kerää hyvin ravinteita ja vettä. Sitä voi käyttää katteenakin tai sitten sekoittaa tonne maanjoukkoon. Mutta jos se on tämmöistä kuusisilppua, niin sitä ei kannata sekoittaa syvemmälle. Pihkat ja muut sitten happaa
vamoittaa sitä maaperää, että kasvu ei ole niin hyvää. No tää mun kasvatus on vähän tämmöistä kokeellista ja kiva katsoa, miten pikkusen eri tavalla saa satoa, kun ihan pelkästään vakoihin laitetut perunat kasvaa. Tällaisilla mietteillä nytten ja jatketaan myöhemmin. Moi! GoPro